Tervehdys kuulijat, tervetuloa Maiti-podcastin äärelle. Tänään meillä on luvassa korvakarkkia, kun me päästään raottaan salamyhkäisyyden verhoa, joka Savotan toiminnan ympärillä pyörii, tai riippuu. Joo, se on se ehkä. Joo. Päivän episodin läpi teet luotsaa tuttuun tapaan meikäläinen, eli Ville, ja mulla on tutkaparina täällä, kuten aina, Ville. Hyvää päivää. Vieraana meillä on susirajan takaa etäyhteyksiä hyödyntäen Savotan tuotepäällikkö Stefan Melander. Kiitos, että saatiin teikäläinen mukaan meidän virtuaaliselle leirinuotiolle tarinoimaan. Kiitos, kiitos. Tervetuloa Mighty Finland podcastin pariin. Jakso tuotetaan yhteistyössä varustelakanin Savotan kanssa. Hei, ihan alkuun. Millainen tuote menee seuraavaksi siihen teidän katapulttitestiin tai trebuchet-testiin? Ja mistä idea niin kuin katapulttitesti alun perinkään? Sehän on niin kuin legenda jo tässä vaiheessa. No aloitetaan siitä ideasta, kun siitä nyt tietenkin lähtee. Niin meidän toimitusjohtaja Elmo, tarina menee näin, että hän istui bussissa menossa Pohjanmaalle. Ja sitten katsoi aakeille laakeille ja mietti, että miten jos sinne heittäisi telttoja ja muita varusteita vastapaino katapultilla. Ja ilmeisesti siitä se sitten jotenkin lähti. Ja se sitten tapahtui. Joo, ei tämmöstä nyt Pohjanmaalla, mutta kumminkin. Tämmöinen vaan niin kuin, että. Joo, tämmöistä luovaa, joka niin kuin kuvastaa hyvin tätä luovaa hulluutta, mitä teillä tapahtuu siellä. Joo, se oli ihan joo, pelkkää sitä. Mutta konkretiaa syntyi. Kuinka helppo oli saada käsiinsä katapultti? Eihän se helppo ollut, kun sehän piti rakentaa tuolla. En mä itse silloin täällä ollut vielä hommissa, mutta mitä niin seurasin kyllä viereltä, oli avajaissa mukaan, kun sillä eka kertaa asioita viskottiin virallisesti, niin kai se aikamoinen homma oli, kun ei semmoisia hirveän moni osaa rakentaa, niin se oli joku paikallinen kyläseppä ja sitten kirvesmieskaverit ja näin edespäin ja porukka kasaa ja en tiedä millainen operaatio, mutta varmaan aikamoinen, kun siihen piti tutkia kumminkin kaikki hommat, että miten se oikeasti pitää tehdä, että se oikeasti toimii. Näin edespäin. Ja vieläkin se on pystyssä ja toimii, että se ihan niin kuin laadukkaasti. Ilmeisesti semmoisen pitää aika monen vuoden joku piiritys kestää. Niin kyllä, ja sotakoneita. Niin eihän se mikään niin perinteinen suomalainen sotakone toki ole. Että hienoa, että meillä on tämmöistäkin taitoa Suomessa nyt. Joo, ja semmoinen operaatio. Kyllä sitten hyvä tuli, että köysiä pitää uusia koko ajan. Missä niin. Mutta muuten ihan hyvä. Mitäs sillä heitellään seuraavaksi menemään? Niin, se tosiaan, niin ei meillä nyt ole suoraan mitään listaa, että mitä heitettäisiin seuraavaksi menee, mutta on hyvinkin mahdollista, että me joudutaan heittämään jotain keikkalaukkuja uudestaan sillä, kun viimeis kun tehtiin videoita, missä niitä viskottiin tuossa, ja sitten on niin iso yleisö meillä nykyään, että löytyy kaiken maailman fake news-ihmisiä sieltä, niin porukka oli sillä, että ei varmaan oikeasti kestä, että tuon huijausta käyttävät montaa laukkua tuossa videossa, ei se voi kestää tuota, niin meidän mielestä on niin höpsöä, että ehkä se pitäisi tehdä uudestaan jonkun saatanan notaarin kanssa, joka siinä on. Laittaa jonkun sinetin siihen ja minä en tiedä. Eikä sillä nyt jotain viskota. No ne. Komeeta. Hei, mä heti tässä alkuun hyppään vähän niin kuin off script, jos tälleen voi vähän rauttaa tätä meidän tuotannollista systeemiä. Niin, mitä tuotepäällikkö tekee? No. Aikka ja mitä. Mä kun ollaan tämmöinen keskikokoinen firma, niin se ei ole semmoinen niin sieluton titteli, kuin ehkä jossain tosi isoissa korporaatioissa on. Konsernihan me ollaan itse asiassa. Mutta meillä, niin, mitä mun hommiin kuuluu, niin ensinnäkin niin vastuualueena on oma valikoima, sen ylläpidolliset temput ja sen tulevaisuuden suunnittelu. Ja sitten sen toteuttaminen meidän tuotekehitysporukan kanssa, jonka esihenkilönä sitten toimin. Meillä on siinä mallimestari ja kaksi malliompelijaa, jotka nämä sitten tekee pitkälti samoja asioita, mutta mallimestari sitten vielä vähän enemmän tiettyjä asioita. Käytännön sitä niin kuin tuote rotoilua sitten, esimerkiksi ompelua, sun muuta kaavoitusta ja tätä. Ja muuten sitten sen niin kuin oman tekemisen lisäksi tietenkin meillä tosi iso osa siitä työstä, mitä me tehdään, on asiakasprojekteja. Ja asiakassa voi meillä tarkoittaa jotain hyvinkin pientä tai jotain hyvinkin isoa, että esimerkiksi puolustusvoimat ja vastaavat tämmöiset jättiviranomaistahot, niin se on sitten niiden kanssa sitä tuotekehitystä, mikä siihen liittyy, kun tulee vaikka julkaista joku super mega monen miljoonaa euron tarjouskilpailu asia, mikä on silleen, että no tuohon halutaan osallistua, niin sitten se meidän tuotekehitys ottaa siitä kopia ja sitten puljetaan semmoisten hommien kanssa välillä ja
näin edespäin. Tämän lisäksi on sitten niin kuin kaiken maailman sisällön tuottoa meidän internettiin markkinointia varten ja hyvänen aika, vaikka mitä varmaan kaikki on ikävää kans, mitä mä nyt en onneksi suoraan kieltä muista. Podcasteihin osallistumista. Ja sitten niin tosiaan tietenkin asiakkaiden kanssa on tekemisessä siinä vaiheessa, kun me oikeasti tuote kehitetään jotain, niin asiakkaiden ja sidosryhmien ja näin edespäin kanssa sitten se tavaran kanssa puljaamista. Niin. Kaiken maailman. Ja sitten niin jo. Perinteinen ruutupaperille piirtäminen ja kuulkaa semmoinen juttu kuin MS Paint. Eli suunnittelijahommia teen sitten myös siinä vaiheessa, niin kun kyse on vielä siitä, että niin millainen sen pitäisi olla, ei niinkään, että minkälaiset kaavojen pitäisi olla, että sen voi ommella esimerkiksi tämmöistä näin. Että on aika monipuolinen pesti, mutta se on tämän kokoisessa firmassa ilmeisesti ihan luonnollista. Eli kaikenlaista niin kuin erilaista päälliköintiä siis? Joo. Ai hitsi, mä haluaisin nähdä ne ensimmäiset MS Paint-vedokset versus sitten se valmis projekti. Joo. Olen säästänyt niitä. Loistavaa. Tietenkin ruutupaperiasiat. Siis fantasiana on tietenkin, että joskus, kun on aikaa, niin jutun semmoisen, missä koostaa. Esimerkkinä niin ottaa jonkun varuste ja sitten tekee semmoisen niin kehityshistorian siitä, että tästä se lähti ja tämmöinen se joku eka rytöproto oli, minkä ompelin itse. Niin välillähän mä ompelen kanssa asioita, mutta se on kyllä ihan, ei mun kannata sitä kauheasti. Osaan myös kaavoittaa asioita nykyään. No, uskomattomia taitoja. Niin sitten kävisi läpi semmoisen tosiaan, tekisi jonkun julkaisuartikkelimaisen homman, missä olisi siitä ensimmäisestä jostain asiasta uutiseen tuotteeseen. Se olisi ihan magea kyllä avata. Eli se prosessi, kun tekee paskasta konvehtia, niin... Kyllä, käytännössä. Joo, mahtavaa. Paskoo maahan, että kasvaa se kaakao. Omasta siemenestä tietysti. Joo. Se on aikamoinen prosessi kyllä. Joo. Niinhän se on, niinhän se on. Kyllä, kyllä. Ai saakeli. Hei, mä väitän, että suurin osa meidän seuraajista ja kuulijoista tietää jo aika hyvin niin kuin periaatteessa ainakin, että mikä Savotta on ja mitä te teette, mutta voit sä silti vetää semmoisen lyhyen Savotta for Dummies-tyylisen jutun, että mikä te ootte, mitä te ootte, miksi te ootte, kelle te ootte ja niin poispäin. Kyllä voin. Kiva. Elikkäs kantolaitteita, varusteita, majoitteita, erikoisvälineitä ulkona liikkuille ja ulkona asioita tekeville ammattilaisille, harrastajille ja sitten tietenkin sotaväelle valmistava, suunnitteleva suomalainen perheyritys. Joo. Ja eihän meitä halpoja asioita. Pyritään tekemään hyviä asioita kunnolla ja näin edespäin. Ja tosiaan perustettu nimellä Pylkönmäen nahkatyö vuonna 1955. Pylkönmäki on siis parikymmentä kilometriä tästä Karstulasta etelään semmoinen komea pieni tuppukylä, joka nykyään on Saarijärveen. Okay. Ja tosiaan 1955 perustettu siinä Allanhalme, vaimonsa Marjatta Halmeen kanssa perusti sen, joka on siis nykyisen esimerkiksi toimitusjohtaja Elman iso isä. Alla. Niin, pysynyt siis perheessä. Perustivat silloin vuonna 1955 ja teki nahkajuttuja, Pylkönmäen nahkat. Teki nahkarukkasia ja tämmöisiä hommia Savotta hommiin, jotka oli tietenkin kova juttu silloin, kun piti jotain sotavelkoja maksaa takaisin ja näin edespäin. Niin, tekivät sitten semmoisia, tekivät reppuja ja siitä se sitten lörähti käyntiin sitten 60-luvulla, josta rakennettiin tänne Karstulaan, missä nytkin ollaan. Tehdas, mitä sitten on laajennettu aika monta kertaa viimeksi tässä vuodenvaihteessa. Ja siinä jo 60-luvulta lähtien oli sitten valikoimassa, oli reppuja ja rinkkoja ja teltat tuli siihen ja näin edespäin. Ja se niin kuin 60-luvun jälkeen aikalaan niin kuin sinänsä samalla linjalla pysynyt, silloinkin oli PV-asiakkaana ja muuten niin kuin retkeilykamaa ja näin edespäin tehty. Ja sitten tällä hetkellä tosiaan meillä toimipiste tässä Karstulassa, missä meidän päämaja, johon kuuluu toimistopuolen hommat, logistiikkakeskus, eli varasto. Sitten on meidän tuotantohommat, eli on ompelimo tässä ihan normaalisti, ja sitten metallipaja, ja sitten kaiken maailman laserleikkuuta, ja alipainemuovausta, ja kaiken maailman supertekniikkaa puuhastellaan täällä. Sitten meidän toinen toimipiste on Virossa, Tartossa, missä meillä on sitten vain ompelimo, mutta se on sitten taas isompi ompelimo, siellä vain ommellaan asioita. Ja tällä hetkellä meillä on 110 ihmistä suurin piirtein yhteensä töissä ja koko ajan rekrytää lisää. Että en mä tiedä, että voi olla, että
siinä vaiheessa, kun tämä jakso tulee ulos, niin se on jo lähemmäs 120. Kasvua koko ajan. En mä tiedä, että on lyhyt, mutta olipahan siinä tietoisin. No joo. Unohtui tietenkin semmoiset tekniset business-asiat, eli liikevaihto, minkä kokoinen firma. Joo, kyllä. Numeroita, prosentteja. Joo. Ja viime vuoden liikevaihto oli 7,3 miljoonaa euroa, josta noin 50% tuli kuluttajapuolen kaupasta, noin 50% viranomaispuolen kaupoista. Ja ison asiakkaana oli tuossa viimekin vuonna, niin kuin yleensä on, niin Suomen puolustusvoimat. Meillä tosiaan paljon vaihtelee tuo liikevaihto sille. Meillä on kasvutavoitteen geneerinen numero, kun sille 10-15%. Kyllä niin kuin näyttää toteutua, mutta meillä heittelehtii sitten jonkun verran tuo liikevaihto sen mukaan, että mitä joku mega viranomaiskauppa ja sen laskutus menee. Että se on vähän semmoista, mutta huilujutellaan tässä nyt niin kuin varmaan tämä vuosi on sitten joku 8 miljoonaa, ja sitten jos tulee joku megakauppa siihen päälle, niin sitten voi ensi vuosi olla joku ihan tosi paljon isompi, kun maksaa laskuja. Kai se on niin kuin, mikä se on, pieni viiva keskikokoinen yritys ihan niin kuin sanan varsinaisessa merkityksessä. Joo, ja onko valtiolta kiva perin laskuja sille? Kai, ne on vissi ihan hyviä maksaa. Kyllä. No joo, no niin hyvä, ei tarvitse mennä koputtelemaan mihinkään. Ei, no siinä mielessä kyllä hyvä. Ja tällä näkymin näyttää toisaalta siltä, kun tämä niin kuin menee aalloissa, että tänä vuonna 80% taas liikevaihdossa saattaa tulla niin kuin kuluttajapuolen hommista ja 20% viranomaispuolen hommista. No niin. Meillä on niin kasvua siinä ja sitten projektit menee miten menee. Niin. Sitten välillä taas tulee, on ollut niitä vuosia, kun joku 90% tulee jostain viranomaiskaupassa, sekin on vähän erikoista. Mutta joo. No. Monipuolista. Salatti. Hei, mistä Savotta niin kuin tunnetaan parhaiten? Tai mistä te koette, että Savotta tunnetaan parhaiten? Tällä hetkellä, jos jaetaan tälleen, mietitään niin kuin ihmisten keskuudessa, eli NS-kuluttajapuolella, niin ihan varmasti se on silleen reput, rinkat, tämmöiset asiat. Kun mietitään silleen niin kuin yleismaailmallisesti. Sitten tietenkin, jos mietitään vaikka Suomea tämmöisen pikkupahvilaatikkona, niin ketä täällä on, niin täällä voi olla, että aika monet tuntemme sitten pelkästään joku 906 rinkan valmistajana tai jotain tänne päin telttojen tekijänä, mutta tuolle yleisesti niin reppurinkkafirma Japanissa tällä hetkellä varmaan, meillä on siellä ihan hirveä nousu ollut, nyt sinne menee ihan törkeästi tavaraa yhtäkkiä, niin saunatelttoja ihan hitosti, että siellä ne taas varmaan aika hyvin siitä, varmaan paremmin kukaan täällä Suomessa. Niin joo. Okei, jännä, siellä on semmoinen buumi käynnissä ilmeisesti. Kyllä, on. Ja sitten tietenkin, no, Suomessa taas vahvasti tietenkin myös niin kuin sotavarusteista, että kuka tahansa lukutaitoinen varuselmeri, joka on sattunut jotain M05 Tetsarin tai M7 Sliver lukeminen, on siinä, ei tietenkin. Mutta valiantelija, mutta M05 varusteiden jotain lippulappusia katsomaan, niin lukeehan siellä se Savotta yleensä. Jossain teltoissa kielellä ne laput on haalistunut niin pahasti, niin se on toi sotavarustepuoli varmaan aika hyvin tiedossa. Just niin. Hei, miten sitten, kun sä mainitsit tuon Japanin niin kuin yhtenä markkinana, niin kuinka paljon teillä on ylipäänsä tämmöistä niin kuin kansainvälistä myyntiä? Tai niin kuin iso osa markkinasta tämä Suomi teille on? Tällä hetkellä vielä niin kuin kohtuuttoman suuri, mutta se taas johtuu tietenkin paljon, että meillä on hyviä isoja suomalaisia jälleenmyyjiä, jotka varmaan myy yli puolet siitä, mitä ne meiltä ostaa ulkomaille. Mm. Aivan. Et meillä on todennäköisesti niin kuin tällä hetkellä, mä veikkaisin, että todennäköisesti jo nyt niin kuin yli puolet meidän loppukäyttäjistä, niin kuin loppukuluttajista oikeasti, niin on jo jossain tuolla maailmalla. Ja meillä on yleisesti ottaa niin kuin Eurooppaan, Keski-Eurooppaan, Saksaan etenkin ja saksan kielisiin maihin siinä ympärillä. No, Itä-Valta. Keski-Eurooppa yleensäkin niin menee aika paljon kamaa. Ja sitten tietenkin jenkkeihin menee. Ja sitten Japani on nyt semmoinen ihan niin kuin, vähän niin kuin puskista tuli, että on siinä aina vähän myyty, mutta nyt yhtäkkiä räjähti ihan käsi. Että voi olla, että sinne tänä vuonna jollain miljoonalla myydään tavaraa. No en tiedä miljoonalla, mutta jotain siis ihan huikean oloinen. Mutta semmoinen niin näillä näkymin niin parin vuoden kuluttua, niin toivottavasti ja todennäköisesti tilanne on se, että varmaan joku 80% meidän liikevaihdosta tulee ulkomailta. Okei. Maget. Ihan jotain niin kuin sinne päin. Tilanne elää, mutta kyllä se. Maailmalla on aika paljon enemmän ihmisiä kuin meillä täällä Suomessa. Mitä? Ei kai. Se on niin kuin yleensä näin päin. No okei, eli vähän niin kuin varustelekallakin oli se, että heillä oli tavoitteena se, että niin kuin arvonluonti Suomeen nimenomaan, niin teillä on myös tämä vastaava sitten vähän, että kun se käytännössä niin kuin arvonluonti. Joo, niinhän siinä käytännössä käy. Ja niin
tietenkin se ulottuu jopa jonkun verran siihen, että meillä niin jonkun verran materiaaleja, jopa raaka-aineita, niin tarvikkeitakin valmistellaan täällä Suomessa sun muuta ihan sen niin tuotteen ja työllistämisenkin lisäksi, niin meillä on aika paljon kyllä euroja tännekin lisäksi. Joo, Mika, tietenkin sekin. Kyllä, Karstulaa, kaikki vaan. Kyllä. No hei, siis on veronmaksuja täällä missä. Okei. Okay. No, honkarakenne on isompi. Näin. Piti just kysyä. Onko teillä semmoinen kilpailu siellä käynnissä sitten? Että... Ei. Kai niitä aina välillä katsella. Jos, mä en muistaisin toisiksi isoa. Oliko joskus jopa, olisiko ollut isoa joskus? No, mutta teillä... aika merkittävä taloudellinen tekijä tässä pienessä kunnassa. Mutta teillä on ainakin isoin katapultti. On, mutta Saarijärvellä. Mut ai perhana. Kyllä se on varmaan Finsavotta, joka sen paperilla omistaa, niin ei se mitään. Just näin. Hei, millaisten arvojen ympärillä tämä teidän toiminta pyörii? Meillä on ihan tämmöiset niin NS-viralliset paperilla, niin Savotan arvot on, että ollaan suomalainen perheyritys, joka nyt toteutuu ihan ilmiselvästi. On kai. Niin on aina ollut ja niin ehkä tulee aina olemaan. Sitten rehellisyys, ollaan rehellisiä. Ei välttämättä ihan loputtoman avoimia. Toi itse asiassa, muistaanko toi rehellisyys oli vielä jonkun aikaa sitten avoimuus, mutta se ei oikeasti ole sille, me voidaan olla ihan kauhean avoimia kaikessa, koska meillä on aika hitosti kaiken maailman salassa pidettävä, mutta ollaan rehellisiä. Eli kerrotaan, kun, miten hommat menee, jos miten hommia tehdään niin pitkälle kuin mahdollista. Sitten vastuullisuus tietenkin, sekä itseämme kohtaan, että ihmisiä kohtaan, että ympäristöämme kohtaan. Senkin osalta meillä on just tällä hetkellä ympäristösertifikaatti iso, mikä kun sarjan perässä on työn alla. Saadaan sitä vastuullisuutta ihan niin kuin paperillekin ja virallisesti ylös. Tästä uudistuminen on myös ihan meidän arvoissa se, että kehitytään. Ja se on aika konkreettisesti nähtävistä, että me koko ajan kehitetään ihan hitosti tämä toiminta. Ja pakko onkin, kun sinänsä semmoista kehittymisvelkaa oli kertynyt aika paljon pitkän aikaa, kun oli vähän niin kuin kehittymättä homma, nyt sitten kehitetään senkin eestä. Että. Ja sitten taistelutoveruus, tälleen vähän, mitenkään sen nyt kuvailisi, että auttaan toisen. Meillä on varsin hyvä, sanotaanko näin, niin kuin työilmapiiri täällä. Että pyritään, ei semmoista niin kuin mitään sisäistä kilpailua tai sellaista todellakaan, vaan tehdään yhdessä asioita, ihan niin kuin kuuluukin. Ei ole semmoinen kasvaton korporaatio. Niin, anteeksi. Että ei ole semmoinen kasvoton korporaatiotoiminta siellä. Että ei. Ei ole riittävän isoja siihen, eikä me kyllä sitä... Ei, tämä kone ei lentäisi, jos oltaisiin varmaan saman tien kusessa. Että. Ja sitten tosiaan, niin kyllähän nämä ihan oikeasti ohjaa meidän toiminta, että ei ole ihan pelkkiä semmoisia. Tai ehkä se on niin päin, että me tehdään näitä juttuja, että niistä on tullut arvot. En tiedä, kumpi tuli ensin, muna vai kana. Mutta. Ja sitten, jos tulee joku tilanne ja pitää oikeasti miettiä, että tehdäänkö me nyt näin? Ja sitten todetaan, että itse asiassa tämähän on oikeasti meidän arvojen vastaista. Niin sitten me ei tehdä se. Että kyllä niin kuin. Mutta se ehkä johtuu siitä, että ne on meille niin luonnollisia ne arvot, että ei ole mitään semmoista ihan hatusta heitetty. Just näin. Perheyritys, rehellisyys, vastuullisuus, uudistuminen ja taistelutoverus. Siinähän ne tuli. Joo. Joo, kyllä. Etenkin toi, mitä mainitsit vikaksi, niin arvostettavaa mun mielestä nykyajan maailmassa, missä kaiken näköistä tapahtuu, niin se on ihan hienoa, että voi sitten oikeasti, on jonkinlainen moraalinen selkäranka, herra. Kyllä. Jep. Ja voisi sanoa, että se jopa ylettää meillä tuommoisiin, sanotaanko, niin kuin alihankkia sidosryhmäasioihin kanssa, että tuetaan ja ollaan mahdollisimman rehellisiä ja avoimia niidenkin kanssa, ettei niin kuin kusta toisten muroihin sen takia, että hää, nyt saimme tästä 50 euroa. Vaan se on semmoista, niin kuin mikä on kaikkien etu, niin sen mukaan toimitaan. Mikä välillä se kirpasee, koska välillä se, mikä on oikeasti fiksua tehdä, niin ei välttämättä olekaan niin kivaa. Tai välillä se jonkun tosi kivan tekeminen voisi olla tosi vahingollista. Se on vähän. Mutta silleen, että niin pitkällä tähtäimellä hommat toimii kaikille, niin se on meidänkin. Joo. Hei, hypätään tähän teidän niin kuin uusien tuotteiden tekemiseen ja millaista se niin kuin on, koska sehän jengi kiinnostaa, että mitenkä reput ja muut romppeet valmistuu ja kehittyy, niin
lähdetään siitä liikkeelle, että onko Savotan identiteetit tärkeät, että niitä tuotteita kehitetään ja testataan nimenomaan siellä niin kuin syvällä Karstulan metsän siimeksissä, eikä esimerkiksi tuossa niin kuin Helsingin Punavuoressa? Joo, se varmaan tavallaan on, mutta ei sen takia, että sen pitää olla. On varmaan vähän semmoinen juttu, että me nyt, firma on aina ollut täällä, täällä on vähän tietynlaista, no tietenkin nyt kaikkialla maaseudulla on vähän erilaista kuin isossa kaupungissa, mutta niin kyllähän siitä on muodostunut osa meidän identiteettiä, jos sen tuosta yhtäkkiä jotenkin repäsisi pois, niin olisi varmaan vähän omituista. Mut sinänsä jos jossain, en muista mitä joskus sanottukin, että jos jossain kaupungissa pitäisi olla, niin ehkä mieluummin Tampereella, mikä on kunnon perinteinen teollisuuskaupunki, mutta ei, kyllä me pysytään täällä ja kyllä se on meille niin kuin, onhan se kunnallista. Tätä juttu. On se varmaan jollain tavalla tärkeää. Joo, jos okay. On tympeitä sanoa, että no ollaan täällä jossain pilvenpiirteessä. Se olisi ehkä vähän sitä uskottavuutta. Kyllä. No hei, ihan sitten tuosta niinku oikeasti tuotekehitysprosessista, niin kun te lähdette tekemään jotain uutta tuotetta, niin mistä se homma lähtee ihan sille aidosti liikkeelle? Sehän voi lähteä vaikka ja mistä. Et jos mietitään, no asiakastyöt on ihan oma juttu. Sehän lähtee sitten, kun asiakas oikeasti haluaa meiltä jotain ja todeta, että se on fiksua tehdä ja voidaan se tehdä. Se on sitten, se lähtee siitä. Ja se on sitten asiakas tietää, mitä se haluaa, ja se menee maaliin omia polkujaan pitkälti asiakkaan tarpeiden ohjaamana. Mutta sitten se, mikä on, missä oikeasti on sitä substanssia tässä niin kuin kertoo, niin jotenkin niin meidän oma tuotekehitys. No, sehän lähtee yleensä siitä, että meillä on fiksu valikoimasuunnitelma. On aika pitkälle mietitty tämmöinen tuoteryhmä, tuoteperhetason hommia 5-10 vuotta tulevaisuuteen, ja nehän karkaa koko ajan vaan kauemmaksi ihan normaalisti. Mutta mitkä tietenkin perustuu kaiken maailman siihen, että mihin suuntaan me halutaan mennä, mitä oikeasti maailman tuulet on, maailman muutokset on ja näin edespäin, mitä meidän kannattaa tehdä, mitä me osataan tehdä, mitä me halutaan tehdä, mitä me kansis keksiä jotain uutta tekemistä, mitä me ehkä osattaisiin tehdä. Ja siellä on sitten ihan tuotetasolle asti, että no tänään pitäisi olla näin, että tämä kokonaisuus toimii, tämmöinen tasku, reppu, tasku, tarvike täällä. Ja siitä sitten tärkeysjärjestyksessä ja niin edespäin tehdään niitä hommia, nostetaan sieltä projekti kerralla työpöydällä ja puuhastellaan. Oikeastaan me puuhastellaan jotain 20 asiaa vähintään samaan aikaan, koska se on semmoista, mutta se on sen vähän tuollainen niin tylsä tapa sanoa, että miten ne hommat lähtee, mutta sitten se voi lähteä ihan suoraan jostain tarpeesta se joku tietty tuote tai ihan niin kuin konkreettisesta hyvästä ideasta. No ideasta esimerkkinä, no sanotaan vaikka joku sotavyö tälleen näin, että nykymaailmassa kaikki kilpailee silleen, että kuka tekee sen kalleimman ja kurjimman sotavyö, mutta ehkä jonkun pitäisi tehdä semmoinen NS Prole-malli, mikä on kumminkin ihan hyvä oikeasti, eikä maksa vaikka yli 2 hunttia. Niin joku tämmöinen, että no itse asiassa no mehän voitaisiin tehdä tämmöinen, no tämä on oikeasti ihan toimiva. Niin jotain tämmöistä saattaa olla, tai sitten just, että on -32 astetta pakkasta ja sitten vähän paleltaa ja sitten taukovaatteiden kaivaminen, josta repusta onkin vähän kauheita ja sitten unelmoi siitä, että olisi semmoinen tietynlainen nyssäkkä esine sinne repun ulkopuolella, mikä olisi vähän kätsy. Niin sitten saattaa lähteä siitä, että perhana semmoinen pitäisi olla, niin sehän kyllä olisi just hyvä täällä meidän tulevaisuuden repputuoteperheen lisätarvikkeena. Sitten saattaa lähteä siitäkin. Kuuntelet Mighty Finland podcastia. Jakso tuotetaan yhteistyössä Savotan ja Varustelekan kanssa. Kuin pitkään siinä niinku kestää? Sä nyt mainitsit sen, että se voi olla niinku 5-10 vuoden projekti melkeinpä tämä tuotekehitys. Onko mitään semmoista niinku nyrkkisääntöä, että kuinka pitkään siitä ensimmäisestä ideasta ja ensimmäisestä ruutupaperille piirretystä draftista menee siihen, että on valmis tuote käsissä. Joo. Ja siihen vielä lisäkyssärinä, niin mistä sen sitten loppupeleissä tietää, että joku tuote on valmis? No niin, eli ensinnäkin se tosiaan 5-10 vuotta, niin se on sanotaan tämmöistä niinku suunnitelmaa, että mimmosta ollaan siellä, jossa on kaukana tekemistä, ei niinkään, että tehdään 5-10 vuotta jotain. Niin. Tai juttuja kyllä tehdään 5-10 vuotta, mutta ei se yleensä niinkaan kestä, että kun homma lähtee käyntiin siitä, että nyt ruvetaan jotain tekemään, niin sitten ruvetaan tekemään silloin. Kyllä siinä yleensä siis vaihtelee ihan hitosti,
joku meidän tämmöinen perusjuttu tehdä joku reppu. No, reppukin voi olla aika monimutkainen, mutta reppu ihan millainen se on. Siis yksinkertaisimmillaan saada jossain viikossa läpi joku homma, mutta silloin kyse on sitä perkeleen irtohihnasta. No, mutta pisimmillään sitten tämmöinen niin kuin normaali pitkäaikallekin tuotekehitysprojektille se on joku, kyllä siinä vuosi ainakin menee, koska se pitää myös pystyä yleensä pyöräyttämään läpi vähän eri olosuhteissa käyttää sitä ja kaikkea tämmöistä. Todetakin, että vähän kehno oli, pitää tehdä jotain muuta ja sitten oli jotain muita projekteja siihen, sitten siirtyy eteenpäin näin edespäin. Kyllä se ihan siitä, että oikeasti aloitetaan tekeminen siitä, että se sanotaanko putkahtaa ulos tuotannosta, niin se on vuosi-kaksi millekään niin kuin merkittävälle asialle. No puoli vuotta viiva kaksi vuotta sanotaan, kun tasku nyt tulee vähän nopeammin kuin rinkka, mutta tämmöistä. Mitä kaikkea siihen kuuluu on tosiaan se, että lähdetään siitä, että no mitä, mikä se juttu on, mitä sen pitäisi tehdä sen varusteen, onko se reppu vai tasku, mitä ikinä se onkaan, niin mitä sen pitäisi tehdä ja tietenkin miksi, sehän lähtee siitä, mitä sen pitää tehdä, lähtee sitä, miksi sen pitää tehdä, se on selkeät syyt, minkä takia jonkun vehkeen pitää toimia tietyllä tavalla, sitten katsotaan. No, jos se olisi vaikka tänne ja tänne kokoinen, niin sinne mahtuisi nämä kamat, ja sitten siellä pitää olla nämä kiinnikkeet ja hommat ja jutut ja niin edespäin, niin siitä sitten ruvetaan piirtelemään ja ihmettelemään ja protoilemaan. Ja sanotaanko, että se ensimmäinen proto on aika hirvittävä yleensä. Ei olekaan se ensimmäinen proto. Sen jälkeen tehdään se ensimmäinen proto. Sitä sitten ihmetellään, kun se toimii jo. Ja sitten katsotaan, no joo, tämmöistä. Ja sitten todetaan, että hitto, että tämä kaveriksi olisi kiva tämmöinen vähän isompi variantti tästä samasta vaikka repusta. Sitten ruvetaan tekemään sitäkin siinä samalla. Ja sitten yleensä työstetään näitä asioita niin kuin tuoteperheenä. Esimerkiksi meillä on tällä hetkellä tämmöinen yksi taskutuoteperhehomma tuossa. Niin nyt siinä on 4 jo. Eka siinä oli 3, kohta siinä on varmaan 5 eri kokoa. Mutta se on kannattava tehdä tälleen näin, jos ne on samaa NS-järjestelmää tai tuoteperhettä, niin kehitellen rinnakkain. Ja siinä sitten päästään ainakin pari protoa tehty, että tulee sanoa, että okei, nyt tämä toimii. No sitten tehdään semmoinen joku pieni sarja. Ei puhuta vielä niin kuin ehkä kymmenistä kappaleista, mutta on niin kuin pieni kourallinen, mitä sitten levitellään ainakin vähän maailmalle ihmisille käyttöön. Saadaan vähän kommentteja, vähän rikottuu sitä omaa putkinäköä siinä. Ja todetaan, että joo, tälleen. No sitten tähän toinen mokomasarja, mikä on vähän erilainen. Sitä pyörii jossain pari kuukautta. Tulee taas kommentteja. Nämä pätee usein kanssa noin viranomaispuolen hommia toisaalta, näin kuin kenttätestijutut, mutta niissä on sitten vähän yleensä, no, kiveen hakatummat ja pidemmät aikataulut. Meidän oma on tämmöistä vähän orgaanisempaa. Ja loppujen lopuksi, kun niitä protosarjoja tarpeeksi pyöritelty jossain koekäytössä, niin päästään siihen, että joo, kyllä tämä nyt tekee kaiken, mitä tämän pitää tehdä, ja tämä on ihan hyväkin. Eikä löydy enää mitään semmoista vähän tyhmä juttu tämä, että nekin viilataan siinä. Sitten se loppusuora voi usein olla aika pitkä, missä viilataan niitä pieniä pöhköyksiä niin kuin pois, semmoisia typeryyksiä, mutta se on sen arvosta. Ja sitten kun se varuste on valmis, niin eihän meidän työ ole silloin vielä tehty, vaikka luulisi, koska ei sitä voi heittää minnekään tuonne ompelimuodossa. No niin, tehkää 1000 näitä. Tehdään niin kaiken maailman valmistusohjeita, jotka on siis hyvinkin yksityiskohtaisia, kohta kohdalta, kuinka ompelet tämän esineen. Meillä on esimerkiksi tosi yksi teltta, just eilen sattumoisin kyselin siitä, niin meillä on siis siihen kuuluu esimerkiksi satoja valokuvia, pelkästään satoja valokuvia siihen sen tekemiseen, ja siis se tarkoittaa sitä, että siinä on aika monta työvaihetta. Niin sittenhän nämä valmistusohjeet siinä, mikä on semmoinen, sanotaanko jotain reppua, kun sille valmistusohjeet tehdään, niin se on semmoinen viikko vähintään ehkä semmoista tarkkaa työtä. Ja sitten kun nämä kaikki hommat on tehty, että meidän tuotanto voisi tehdä sen tavaran, sinne voi heittää nyt sen mallikappaleen ja valmistusohjeet, näin edespäin. No sittenhän meidän tuotanto tekee semmoisen nollasarjasta, että koeajetaan se tuotanto, ei se ole vieläkään valmis. Ja sitten todetaan joku pienessä, sitten ollaan sanoa, No sitten protoillaan vähän lisää, muutetaan jotain, päivitetään vähän valmistusohjeita. Ehkä koeajetaan uudestaan se tuotannon läpi tai todetaan vaan, että joo, nämä muutokset riittää. Sitten päästään sinne tuotantoon. Siinä on oikeasti, se tekee huolellisesti tuommoisen homman alusta loppuun, niin se on hitommainen projekti, mutta se maksaa itsensä takaisin, että ei ole heti sen ekan tuotantorän jälkeen kusessa. Voi helvetti, että no niin, päivitetään seuraavaa tuotantoerää. Niin. Joo, sanotaanko, että pääsee siihen, että on valmis tavara, niin siihen ehkä ei niin kestä ihan kauhean kauan, mutta siihen, että päästään, että se on tuotantovalmis, niin siinä on oikeasti ihmistyötä ihan hitosti näissä tämmöisissä kamppeissa. No.
Joo, tässä tuli ihan hiki, kun jo kuunteli tuota. Mulla ei pysyisi noin langat käsissä. Jep. Hei, miten sä mainitsit tuossa, että jonkun teltan osalta teitte just tämmöisen. Onko teitä jotain uutta telttaa tulossa? No toivottavasti. No siis onhan meillä uutta telttaa tulossa. Maailman fantasiat on tuolla, mutta siis tämä niin kyseinen homma on siis, mikä tehtiin Suomen Punaiselle Ristille. No, toiminnan teltta niminen esine, mikä on tämmöinen, me tehtiin Instagramin joku postaus silloin, kun nämä koronahommat alkoi, kun niitä silloin hankittiin Suomeen sairaaloiden laajennuksiin. On uutisissakin näkynyt, Ylen uutisissa. TV:stä tuttu. Joo, se on tämmöinen taittuvalla sisäisellä superrunkohässäkällä pystytettävä, jossain vartissa pystyyn osaavalla porukalla, semmoinen hito iso, 12 kertaa 6 metriä, vai mikä 8 kertaa 4 metriä. Joku tämän, en nyt muista ulkoa mitään, mutta hiton iso teltta, missä sitten pystyy kaiken maailman modulaarisesti sähläistä sisätilaa vähän erilaista. Voi olla jopa joku autohuoltamo käytännössä, tai sitten justiinsa potilastiloja, missä porukka makoilee ja kipuilee, tai sitten leikkaussale ja sun muita voi olla vastaanottoja rakentaa sinne. Se on semmoinen ihan jänskä, että niitä ollaan tuossa jonkun verran tehty täällä, että se on aika monimutkainen homma tosiaan. Joo. Joo, ei mikään ihan peruskahehengen. Ei mikään kahehengen nuuskapuikkunen teltta ilmeisesti ole kyseessä. Ei todellakaan, että se kokonaispaino on, en nyt muista montako sataa kiloa koko hommalle. Mutta kumminkin suhteellisen kevyt, sanotaanko ollakseen semmoinen, mikä on. Että meillä on toiveena, että saataisiin jossain välissä semmoiseen vaiheeseen, että saataisiin niin sanotusti tuotteistettua, että voitaisiin pistää internettiin ihan, että hei, tämmöisiä telttoja saa kuin vaan ostaa. Mutta se on oikein iso homma tuommoisen kanssa. Sanotaanko se, että tehdään yksi mallikappale valokuvattavaksi, on semmoinen, että no niin, operaatio, koska siis joo. Mutta kyllä, kaiken maailman joo, telttahommiakin tehdään kyllä koko ajan uusia, pikkusen jotain puljata, että eikä niistäkin sitten. Jotain semmoisia vähän niin kuin inhimillisempiäkin juttuja saadaan julkaistua varmaan tässä tulevan vuoden ajan. Tässä voi heittää myös vähän sellaista välikommenttia, kun sä sanoit, että teette vähän niin kuin näitä tämmöisiä protomalleja ja välillä lähettelettekin niitä tuonne maailmalle testattavaksi eri suuntiin, niin tässä voi nyt antaa tämmöisen suoran palautteen podcastin välityksellä, koska mekin saatiin teiltä tässä vähän aikaa takaperin tämmöinen pieni care package, jos näin voi sanoa. Siellä oli vaikka mitä. Kyllä, korruptiolahjaa. Just semmoinen. Pääsin just eilen itse sekaan kertaa koko ajan, kun siellä oli semmoinen aika mielenkiintoinen asehihna kanssa mukana. Ja täytyy sanoa, että hyvin toimi. Hyvin hyvä. Toimi. Se oli erittäin jeppinen. Ase pysyi kiinni siinä. Kyllä, ja se pysyi kiinni siinä. Ja no en tiedä, suurin piirtein ainakin tauluun osuttiin, mutta siinä ei välttämättä sillä hihnalla ollut niinkään tekemistä. Mutta ei päässyt piippudippaamaan. Kyllä. Joo, tämmöisiä kaikkia mukavia juttuja tekeillä. Ja sekin on ihan tosiaan, kuten siitä voi päätellä, että on teillekin kehdottu lähettää tuommoinen ihmeteltäväksi. Aika loppusuoralla, että olisi nyt niin kuin tuotannon aikataulutusta katsella, että saataisiin ensimmäinen erä tehtyä. Joo, joo. Suhteellisen yksinkertainen vekotin myös, koska meikäläinenkin osasi sitä niin kuin lähestulkoon pakasta vedettäessä ajaa sitä systeemiä. Niin kyllä. Niin se, niin kuin se sietääkin. Mitään niin muuta ongelmaa kuin se, että jos sä menet viikonlopuksi kertauksiin ja otat se intin oma nahkahihna siitä pois, niin mä ainakin sitten perjantain rupeaa ahdistua siitä ajatuksesta, että mun täytyy sunnuntana kikkailla se intin oma hihna siihen. Se on kyllä semmoinen vekote, että mä väitän, että sitä ei, vaikka se nahkainen onkin, niin sitä ei välttämättä ole tuo savotan päässä kehitelty aikoinaan. Vai onko väärässä? Tietääkseni ei. Se on varmaan siis, jos mietitään niin millainen se on, niin sehän on oikeastaan ollut sama just näin pystykorvan ajoilta. Vähän eri kiinnikkeillä. Niin. Ja varmaan asetekninen varikko numero 7, jos on. Joku semmoinen. Siellä on insinöörit löynyt viisaat päänsä yhteen, kun sitä on kehitelty. Kyllä. Joo, se siellä on ajatus varmaan sen pyssyn kehittämisen jälkeen, että sitten on ollut silleen, että no, tehdään tämä hihnan. Joo, äkkiä pois alta. Kyllä. Ja mä luulen, että tässä aika monella kuuntelijalla saattaa nousta niskakarvat pystyyn, kun edes rupesi miettimään nahkahihnaa ja sen kiinnittämistä. Jotenkin niidenkin kanssa pärjää. Kyllä. Parempiakin vaihtoehtoja on olemassa ja ainakin näillä näkymin ihan siviilimarkkinoillekin ilmeisesti ennemmin tai myöhemmin tulossa. Kyllä, toivottavasti ihan tässä syksyllä. Siistiä. Joo, siellähän oli
oli tota kypärän päällistä, vähän taskuja ja kaikkea. Oli kyllä niinku oli kunnollista. Oli. On. Sitä just. Ei ole vielä päästy niinku ryynäämään niiden vekottimien kanssa taskuja ja muut, niin me ei ole päästy vielä pistämään niitä semmoiseen niinku oikein kunnon testiin. Kovaan testiin. Ainakin ne on tuolla himassa, kun on niitä hypistellyt, niin ne on pysynyt kasassa. Että. Joo, se on hyvä. Lähtökohta. Ei ne, on niitäkin juttuja, mitkä ei kestä sitäkään valitettavasti. Ei osaa meidän tekemään ihan hirveästi. Jep. Onhan niitäkin. Onhan niitäkin, kyllä. Hei, miten, vaatiiko paljon venymistä, kun kuitenkin suunniteltavin tuotteiden skaala aika laaja? Tai se tavallaan aika laaja. Että siinä on kuitenkin niin kuin on rikkaa reppua, taskua ja sitten on ahkioa ja vaikka mitä tällaista. Juu. Syvä hiljaisuus. Se ei ole niin kuin se sama kaverilinjasta olla eteen näitä kaikkia vuorotellen. Ei ihan onneksi. Siis tota noin, niin joo, sehän on kun miettii sille, että no joku reppu. No se on joku reppu, joo. Mutta sitten on tosiaan joku teltta, no joku ahkio, joku kamiina. Voi hyvänen aika, ehkä joku CNC-järsitty pyssyhihnan supersäätösolki, kaikki tällaista. No onko se joku pieni vehje? Tosiaan, niin joo, kyllä meillä niin kuin, meidän se perusydinosaaminen on tuossa, niin kuin, että tehdään jonkinlainen tekstiilihässäkkä, jos kannetaan tavaraa ja ihminen pukee sen päälle. Se on niin kuin, joo, helppoa ja rutiininomaista. Mutta sitten just joku on kyse jostain, sanotaanko just teltan suunnittelusta, niin esimerkiksi tämä nopean toiminnan teltta, minkä mainitsin aikaisemmin, niin siinä on aika paljon insinöörityötä siinä rungossa esimerkiksi ja näin edespäin, niin se on aika erilaista. Onneksi meillä on talossa insinööriosaamista, joka osaa tehdä sellaista. Sitten joku kamiinaan suunnittelu, sekin on vähän eri juttu kuin tota noin, niin jonkun pussukan tekeminen. No onneksi on sitäkin varten insinööritaitoa talossa, ja niitä ei sitten enää MS-paintilla piirrellä, vaan ihan jollain kenttä muuta. Ja tota noin, niin tämä on niitäkin varmaan aikoinaan jollain mustekynällä paperille piirretty silloin 60-luvulla. Mutta tota noin, niin sitten on just joku ahkio-homma, niin joo, onneksi meillä on täällä itse asiassa Karstulassa on tuommoinen ihan paja tässä meillä, missä tota noin, niin noita runkoja nyt valmistellaan. Ei tarvitse sen kauemmas mennä niiden kanssa ihmettelemään, että kaikkea tämmöistä on se niin kuin siis, joo, jotkut asiat menee sille putken läpi, jotkut on vähän hitaampia, mutta onneksi niitä, mitä on vähän hitaampia, on myös vähemmän. Niin ja ehkä pitääkö se homman kanssa mielenkiintoisena tuolla, että saa niinku kaikki erilaista kivaa suunnitelmaa. Ei, joo, kyllä se mielenkiintoista vielä, kyllä. Että sä et ole repinyt kaikki hiuksia päästäsi. Joo, onhan ne mielenkiintoisia. Joskus myös puuduttavia asioita. Joo. Monipuoliset jutut, mutta tota noin, niin se ei siis... Onhan sitten, niin no joo, sitten miettii jotain alipainen muovaus, sanotaanko niin kuin veitsituppi, koteloasioita, mitä tehdään, on niin niinkin omat erityisosaajat, että meillä on kyllä talossa niin kuin hitosti tuota osaamista. Silloin kun pitää joku juttu saada aikaisemmin, mikä pystytään tekemään, niin kyllä se osaaja onneksi löytyy, joka sitä saa miettiä sitä teknistä puolta siinä, että mut. Mm. Mä olin tässä just tarttumassa. Mä olin just tässä tarttumassa siihen, että mä kuulin jo aikaisemmin, kun sä mainitsit tämän alipainen muovaamisen, niin mä en tiedä, onko mä ollut vaan ihan laput silmillä vai onko teillä vielä mitään tuotteita kuluttajamarkkinoilla, mitkä olisi näitä tämmöisiä? Ei ole, mutta onko tulossa? Ei. Joo, ihan siis, oliko nyt tässä kuussa, kun niin kuin tuotantoa vihdoin päästiin käynnistelemään, että meillä on niin kuin tuolta puolelta ihan ensimmäisenä on meillä mainitsemattomia asiakasprojekteja esimerkiksi on menossa, mihin tuommoiset hommat liittyy, mutta sitten mikä tulee varmaan ensimmäisenä pistämään porukalla ihan niin kuin silmään on tähän varustelekalle puukon tuppia. Okay. No niin, okei. Se nyt on vihdoin se projekti saatu semmoiseen tilanteeseen, että koneet niin kuin pyörii tässä pikkuhiljaa ja tuotanto niin kuin lähtee rullaamaan, että en nyt osaa sen tarkemmin sanoa, että milloin saadaan oikeasti, milloin ne tulee myyntiin sun muuta, mutta kyllä niin kuin mallit muistaakseni ihan valmiit ja näin edespäin. Että kyllä tosiaan jotain jo niin kuin käynnistelty tuotantoa niiden osalta. Mahtavaa, jäädään innolla odottelee sitä. Kyllä. Mistä te olette eniten ylpeitä siellä? Tai millaisista tuotteista sanotaan nyt näin? Aijaa,
Tai saa olla mitä vaan. Voitko kertoa joku oma ylpeyden aiheen? Joo. Siis toi on semmoinen, kun miettii, niin silleen ehkä eniten ylpeitä niin yleisesti ottaen ollaan varmasti siitä, että ollaan yleensäkin olemassa ja tehdään niitä asioita, mitä me tehdään, koska tällä alalla täällä tällä tavoin toimiminen on aika harvinaista. Katsotaan vaikka jotain nimeltä mainitsemattomaa naapurimaan ulkoiluväline- ja vaatemerkkiä, joka tunkee Ruotsin lippua joka sauman väliin ja oikeasti tekee ne hommat jossain Bangladesissa ja Kiinassa, niin, se on meille kyllä hiton kova juttu, että me oikeasti tehdään näitä juttuja täällä, koska se ei ole mikään itsestäänselvyys tällä alalla. Varsinkin kun niin paljon toimitaan tuossa viranomaispuolella, missä justiinsa kilpailutukset määrittää sen, että kuka sen kaupan saa. Ja siinäkin, jos kaikki on kunnossa, niin se on hinta, mikä määrää sen. Loppujen lopuksi niin halvin hinta voittaa, niin se on itsessään kyllä ihan huikea juttu oikeasti. Eihän meidän kaltaisia firmoja ihan hirveästi täällä päin ole, jotka oikeasti myös tekee täällä päin asioita. Niin itsessään se on kyllä niin kuin varmasti kovin. Joo, ja kyllä. Se on jotain, mistä me ollaan puhuttu podcastissa aikaisemminkin, että se on niin makeeta, että toi teidän toiminta myöskin jatkaa semmoista pitkää suomalaista sotilasperinnettä ja tämmöistä, että Suomessa osataan valmistaa tuommoista kamaa ja Karstulassa osataan valmistaa, ja se on niin kuin tuommoista suomalaista ihan tuommoista ulkoiluperinnettä ja tämmöistä retkeilyperinnettä, niin se on mun mielestä ihan pirun siisti asia. On, se on. Ja miten tuottaako se teille paljon vaikeuksia löytää osaavaa työvoimaa toteuttaa näitä projekteja, koska tosiaan niin kuin mainitsit, niin meitä ei ole ihan yhtä paljon täällä Suomessa kuin mitä tuo maailmalla on väkeä. Niin. Kyllä. Ja jotenkin tarvittaa aika paljon niin kuin erityisosaamista noiden hommien rullauttamiseen. Niin. Kyllähän, siis se on silleen, joo, ei se helppoa ole, mutta jotenkin ihme kaupalla niin ollaan onnistuttu siinä. Sinäkin aikana mä oon nyt täällä, tänään 26. päivä tietokoneeni niin kertoo sen. Kyllä. Ihan siis 4 päivän kuluttua tulee 2 vuotta täyteen, mitä mä oon ollut täällä töissä. Ja sinäkin aikana tänne ollaan palkattu aika paljon väkeä, mukaan lukee ihan niin kuin tosi erikoisosaajia. Ja tälleen, niin ihme ja kumma, kyllä niitä löytyy ja ne on tosi hyviä työssään. Mutta jotenkin ei niitä nyt ihan loputtomiin tuolla niin työmarkkinoilla ole. Jotenkin sitä löytyy, että Suomessa on vielä ongelmallista. No okei, no me ollaan nyt täällä, missä ollaan, mutta ei se nyt niin paljon siihen vaikuta. Kaikkialla Suomessa, jos niinku ompelijaa tarvitsee, tekstiili, tämä on ihan NS-perusduunaria, koska ei se mitään perusduunia todellakaan ole tuommoinen ammattimainen ompelu, niin niitä ei täältä löydy. Et se on senkin takia meillä on hyvä tilanne tuolla Viron puolessa, missä on meidän toi toinen ompelima. Niin siellä on sitä tekstiilialan osaavaa porukkaa ihan tuntuvasti enemmän, että Suomesta on vähemmän. Et kyllä niitäkin täältä löytyy, että ja tuossa jatkuvasti palkkaillaan pikkuhiljaa tänne niitäkin lisää. Mutta ei se joo ihan helppoa ole, että varsinkin kun toivoo, että se ihminen sopii työporukkaan, etenkin jos kyseessä on jonkun vähän enemmän avainasema varsinkin, joka tietenkin jokainen työpaikka ja tehtävä on todella tärkeä, että se ihminen toimii siinä. Ollaan me niin kuin toimiva tuotannonjohtaja tuossa. Tuotantopäällikkö, tuotannonjohtaja. No on se johtaja, tuotantopäällikkö saatiin tuossa taloon, joka oli kyllä siis sekin on vanha tuttu ihminen täältä, joka sitten mahdollisti, että meidän entinen tuotantopäällikkö muuttui kehitysjohtajaksi, joka oli enemmän kuin välttämätöntä. Että se on, mutta talon sisällä on niin paljon tätä erikoisosaamista kyllä. Sitä kertyy tänne, kun tätä tekee, että sitä ei toivottavasti sitä ei tarvitse kauheasti luopua, koska ei sitä pysty metsästä semmoista väkeä tosiaan löydä. Mutta joo, jotenkin me pärjätään tonkin kanssa. Niin tuohon ei varmaan tuosta noin vaan voi mihinkään Kiinaan viedä. Ja, ei. Ja, vai voisihan sen. Niin, siis voi, joo. Ei se fiksu ole. Niin. Mitä siitä sitten tulee on toinen asia? Se on sitten siinä. Joo. Kyllä, se on vaikeaa. Varmistit miettii sitä, että joo, kyllähän voi aina palkkaa jotain superosaajia. Mutta loppujen lopuksi tämäkin on semmoista bisnestä tosiaan, kun täällä hommia tehdään, että ei niinku rahassa kylvetä.
Että ei voi ihan mikään, no niin, tulee meille töihin, saat 10 000 kuussa. Ei, aika ei. Tämä on kyllä semmoista aika niin kuin kädestä suuhun loppujen lopuksi elämistä. Minkä takia tietenkin sen näkee, että ei tämmöisiä yrityksiä just sen takia tälle päin hirveästi ole, että se on suurin osa on karannut jonnekin, siirtänyt tuotantoa ja toimintaa jonnekin hyvin kauas. Just niin. Ei ole. No, tässä nyt jos tehdään tämmöinen komea aasinsilta, vedetään kuperkeikalla teidän tulevaisuuden suunnitelmiin yrityksenä, niin voidaan siis varmaan todeta heti tähän alkuun, että te ette välttämättä ole siirtämässä tuotantoina Kiinaan tässä lähitulevaisuudessa ainakaan. Ei. Sitten semmoinen lisäkyssäri siihen tavallaan, että kun te kuitenkin teette tosiaan paljon yhteistyötä puolustusvoimien kanssa esimerkiksi ja muiden viranomaistahojen kanssa, niin kuinka paljon se yhteistyö sanelee etukäteen näitä tulevaisuuden suunnitelmia? Vaikuttaako se paljon vai pystyttekö te toimimaan niin kuin hyvinkin oman pään mukaan? Joo, no ensinnäkin joo tosiaan toi, että meidän tarkoitus, tahtotila ja kaikki on se, että me pysytään siellä, missä me nyt ollaan, joka on tietenkin monella lailla hyvä asia. Ja ei olla kyllä lähtemässä minnekään kauemmas, sen sijaan me panostetaan ihan meidän kokoiseksi firmaksi huikeita summia, en muista minkälaisia miljoonia on tässä parin vuoden sisällä joku 1 billion jotain miljoonaa rahaa laitettu siihen, että ollaan kehitetty täällä Suomessa meidän tuotantoa ja henkilöstöhommia. Ja oikein tietenkin kaikki tähtää siihen, että tehdään enemmän tavaraa, eli se henkilökuntakin on tietenkin sitä. Niin täällä ollaan kyllä pysymässä ja puretaan kiinni ja sanotaanko maailman tuulethan nyt on semmoiset, ei eletä mitään kauhean helppoja aikoja. Eikä nähnyt ole tuossa ihan huomenna loppumassa. Et senkin puolesta on hyvä, että me ollaan täällä. Me halutaan pysyttää. Voidaan heittää ilmoille just tämmöisiä ajatuksia siitä, että se, että täällä pystytään tämmöisiä varusteita tekemään, niin sehän voi olla ihan hyvä juttu. Ja niin edespäin, että joo, täällä ollaan ja pysytään. Ja mut muuten sitten justiinsa viranomaiskaupan puolella, mitä se vaikuttaa meidän toimintaan ja tulevaisuuden suunnitelmiin, niin kyllähän se vaikuttaa. Et meillä on periaatteessa, justiinsa mitä mainitsin aikaisemmin, että noin fidi tulee rahasta, tulee joltain esimerkiksi puolustusvoimilta ja muilta viranomaisilta, ja sitten toiset puolet just ennäs kuluttajakaupasta. Niin kyllähän se jotain merkitsee. Ja niin, kansainvälistymisen puolesta, niin jatkossa me enemmän pyritään tekemään myös ulkomaille just tämmöistä sotaväen tavaraa. Että siellä on aika paljon business-mahdollisuuksia, myös ihan hitosti enemmän kilpailua. Ja ne firmat, niin on ne nyt, ei ole mitään toisia suomalaisia firmoja. Ne on just tätä megakorporaatioita, joilla on ne hikipajansa ties missä. Se on aika paljon raadullista voi olla. Niin. Mutta tuommoiset kehitys on se, että ns. Kalastellaan tuommoisia kauppoja, niin tähdätään, niin kyllähän se merkitsee aikaa paljon. Ihan niin kuin ajankäyttöä, miten meillä niiden kanssa puljataan. Että sanotaanko se, kun jätetään tarjous, tulee joku tarjouspyyntö hommasta X, katsotaan, että oho, siinä on aika monta miltsiä potentiaalista rahaa meille. No, me pystyttäisiin ehkä tekemään tämä. Aikataulu saattaa olla joku, että 10 vuoden ajan sitten ollaan kiinni sen tekemisessä. Ja ja tuotannosta näin iso könttä pitää olla, tuossa konehankintoja pitää tehdä ja ihmishankintoja pitää tehdä, niin ton tyyppiset kaupat, niin ne ohjaa tosi vahvasti meidän tulevaisuudessa. Se niin kuin meinaa sitä, että kun päätään johonkin tuommoiseen oikein merkittävään viranomaishommaan osallistua, niin ensin meillä on joku 2-3-4 ihmistä, sanotaanko 2 kuukautta aika aktiivisesti tekee jotain paperityötä sen tarjouksen eteen, että päästään osallistumaan siihen koko homma ja sitten ehkä jotain tuotekehitysvalmistaa, jotain toimitusnäytteitä tai tarjousnäytteitä, että näin edespäin, että ne on ihan huikeita panostuksia. Ja silloin, kun tuommoista tehdään, niin se tarkoittaa sitä, että silloin ei ehkä ihan kauheasti tehdä mitään muuta, että meillä on, se on valitettavasti niin, että tulee tämmöinen keissi, että jaa, Intti haluaisi jotain juttua aika paljon, lähdetään tekemään, niin se on vähän semmoinen, että rukkaset putoaa nyt. Sitten katsotaan kuukauden kuluttua, mihin jäätiin tyyppisiä hommia. Ja meillä se on vähän silleen, että eihän me ei voida varautua siihen, että
tuommoisia tulee sillä, että meillä istutettaisiin porukkaa vaan pyörittämässä peukaloja odottamassa tulevaa. Kaikkiaan tekee koko ajan aina normihommassa, kun niitä tulee. Mutta kyllä meillä, sanotaanko sillä lailla, se aina vaikuttaa siihen, että siirtää, sanotaanko omia hommia eteenpäin vähintäänkin, kun noita tulee. On se. Ja sitten jos jatkossa tulee vielä isompia kansainvälisiä tuommoisia enemmän, niin kyllä. Meillä on varmaan pari vuoden kuluttua voi olla aika erilainen meininki täällä. Vaikkakin samanlainen, mutta isommassa mittakaavassa kaikin puolin. Joo. Tuo on mielenkiintoinen tuo havainto tosiaan, että se luo omat erityishaasteensa kyllä ehdottomasti, että kun tehdään viranomaisten kanssa yhteistyötä ja tuotetaan viranomaismateriaaleja tai varusteita, kun niiden kauppojen varaan ei kuitenkaan oikeastaan voi sitä omaa toimintaa laskea, kun ne on niitä tarjouskilpailuja siellä se niin kuin kyllä. Hinnan ja laadun ja muiden asioiden pitää kohdata, niin ne ei ole mitään kiveen hakattuja juttuja, että ne syliin tipahtaisi aina. Niin kuin perusedellytykset täytyy varmistaa muuta kautta, mutta sitten täytyy olla myös valmiudet siihen, että niitä juttuja pystytään toteuttamaan. Mielenkiintoista. Kyllä. Joo, se on kivuliasta välillä, mutta se on maailma, missä me elämme. Ja joo, ei se aina hauskaa ole tietyltä kantilta katsottuna, mutta se on. Ja, mutta se vaatii semmoista. Sopeutumiskykyä ja soveltamismahdollisuuksia. Kyllä. Kyllä, ja harmistuneita asiakkaita, kun no, nyt on reput vähän aikaa loppu, kun tehdään jotain muita reppuja. Se on. Joo, joutuu pitää tiettyä alavalmiusasentoa siinä koko ajan. Kyllä. Joo, miten sä mainitsit, että tehdas on laajentunut tämänkin vuoden puolella Karstulassa? Mikä juttu? Joo, tossa. Tää kaivaa traumatisoituneita tai trauman täyttämiä muistoja siitä hito muuttohässäkästä. Siis tuossa viime vuoden marraskuu, joulukuu, sitten meillä on tammikuun puolelle, mä en muista milloin se oli valmista, niin on se sumuinen jakso, kun meidän tässä tehtaapihassa oleva X10 vuotta vanha tämmöinen peltihallivarasto muutettiin toimisto- ja tuotantotilaksi, jaettiin kahteen kerrokseen. Mä istun täällä yläkerroksessa, nyt täällä on hienot oltavat. Ai että. Okei, teillä on ihan kaksi kerrosta nykyään. Kyllä, no, mutta niin, vain tässä peltihallissa. Alakerrassa on tuotantoa ja yläkerrassa on toimistoja. Niin tämä oli, mitäköhän tänne tuli joku X104 lisää tilaa. En mä tiedä, onko tässä niin kuin 500 yhteensä suurin piirtein neliötä sitten niin kuin lattiatilaa. Ja semmoinen pistettiin tuossa aikamoinen urakka, sekin tietenkin ennäs oman työn ohella kaikille osallisille. Ja siinä muutettiin tuolla niin ennäs vanhan tehtaan puolella asioita ympäri jonkun verran ja sieltä väkeä tänne. Ja oi, hyvänä aika. Nyt siis tietenkin unelmissa on vain se tehdas 2.0, että oispa se jo. Tämä on vähän tämmöistä, että no, kyllähän täällä pärjää, mutta sanotaanko, koko ajan on ahasta ja pitäisi tehdä enemmän juttuja, niin Joo. Milloin se tehdas 2.0 sitten? Joo, se 2.0 kun saisi, niin saataisiin vaikka joku showroomi tai joku tämmöinen. Ja kaikkea muutakin hyödyllistä. Että, Joo. Vähän purkissa eletään. No, mitä, tuleeko tämä tehdas 2.0 olemaan realiteetti, jos mietitään tämmöistä 5-vuotissuunnitelmaa, ne on aina hyväksi todettuja. Toivottavasti. Meillä on tuossa, nämä on myös tämmöiset niin megajutut, on tietenkin semmoisia, että niihin vaikuttaa kaiken maailman homma. Meillä on yksi hyvin merkittävä tuommoinen tarjouskilpailuhommajuttu tuossa työn alla, että se kun voitettaisiin, niin sitten saisi kyllä ehkä joululahjaksi joku vuosi sen tehdas 2.0. Ja kyllähän nyt vielä muutenkin kasvetaan. Joo. Siihen vielä kolmas kerros päälle. Joo, siis kyllä. Ängetään vähän lisää jonnekin. Se on odottavasti sitten ihan se, että revitään joku vanha alas, rakennetaan uusi, rakennetaan ainakin tuonne ihan muualle joku uusi kunnon jättipaikka, joka on sitten 2 vuoden kuluttua ahdas, mutta sen minusta sitten. No, se on vähän semmoinen positiivinen ongelma niin, tavallaan. Kyllä. Joo. Harmi, että se on ongelmakin, mutta joo, se on hyvistä asioista johtuva ikävyyshän, se on se. Just näin. Hei, te teitte viime vuoden puolella, oliko se nyt viime vuoden puolella vai mites kauas se nyt jää, kuitenkin yritysoston
Joo. Mitä sä pystyt kertomaan meille siitä? Joo, niin meillähän on tosiaan tämmöinen komea konsernirakenne-asia tässä. Homma juttu. Miettii, että on Savotta, niin oikeasti meillä on aina Finsavotta Oy, mikä on periaatteessa tämä meidän Karstulan tehdas ja näin edespäin. Sitten on Savotta Oy, joka on sitten tämä meidän Viron ompelimo. Ja sitten on tämä Savotta Systems, mikä on meidän uusin juttu, mikä on firma, mikä koostuu ihmisistä, joiden kanssa Savotta on siis ihan oman kylän poikia. Entinen Pohjonen Group Oy nimeltään, jotka jotain teki miehittämättömiä ilma-alusasioita ja sensorijärjestelmäjuttuja ja tämmöisiä tuotannon automatisointityyppisiä hommia. Niin. Ne sitten, niiden kanssa Savotta oli jonkun aikaa tehnyt hommia juttuja ja sitten se syystä X ja Y, niin päätettiin, että ostetaan yritys ja liitetään sitten tähän Savottaan. Siitä syntyi sitten tuo Savotta Systems, ja tällä hetkellä työllistää. Onko tällä hetkellä, onko 4 ihmistä niin kuin tuossa? Joo. Jotka sitten kaiken maailman tosi teknistä ja erikoista kehitystä tekee, että voi olla ihan, sanotaanko, jotain ihmejärjestelmä, voi olla ihan jotain tietoteknistä hommaa, voi olla tuotannon teknistä kehittämistä, tämmöistä näin. Sitten ihan myös jonkun verran tuommoisia omia tuotteitaan, niin kuin sensorijärjestelmää, tämän tämmöistä. Että ne on tuollainen aika jänskä juttu, että mut paljon tekee just semmoista käytännön hommaa, esimerkiksi kehittää sitä, että miten me tehdään vehkeitä, tehdäänkö me niitä meidän perustuotteita jollain kiviset ja soraset työkaluilla vai saadaanko siihen ehkä joku vähän fiksumpi, tehokkaampi systeemi. Mä en voi sille mitään, että heti kun mä kuulen, että Savotta plus yritys, joka on valmistanut droneja aikaisemmin, niin mä saan päähäni vaan lentävät teltat. Joo, ei ihan. Ei ole vielä tässä 5-vuotissuunnitelmassa. Ei, kyllä. Mun piti kyllä kysyä, että milloin Savotan oma drone sitten nähdään. Tavallaan melkein olisi joskus ollut mahdollista, mutta nämä on just tämmöiset, mikä on kannattavaa ja järkevää, niin kannattavaa ja järkevää on usein eri asia kuin se, mikä olisi mageeta ja hauskaa. Että ei ehkä ikinä nähdä, mutta periaatteessa vähän niin kuin semmoisia juttuja, joita tavallaanhan on toi Pohjoinen Group tosiaan tehnyt. Joo, okei. Okay. Monipuolista on siis veljespari Joona ja Teemu, niin ihan tosi erikoisen fiksuja ihmisiä ja kykeneviä ihmisiä siis tekemään ihan niin kuin häkellyttää. Mä en edes tajua riittävästi niistä asioista, mä voisin täysin käsittää, miten ihmeellisiä ne jutut on, mutta semmoista vähän niin kuin, käyköhän sanoa, joku tämmöinen, no jotain ihmeenlapsiahan ne varmaan oikeasti siis ihan tosi keksimään ja kehittämään tosi ihmeellisiä juttuja. No niin. Kiva, että sattuu täältä omalta kylältä löytymään semmoista. Ja niin, se on aika siistiä. Jäädään innolla odottaa, että mitä veljekset saa juonittua Savotalle jatkossa. Kyllä. Mä luulen, että me ruvetaan pikkuhiljaa lähestyä loppua. Joo. Onko meillä vielä jotain loppukaneetteja tähän heittää? Mitä viimeisiä kyssereitä, mitä me haluttaisiin kysyä? Mua ainakin ehkä henkilökohtaisesti kiinnostaa, että mikä on sun niinku yksi ehdoton lempituote Savotan valikoimassa? Onko se vaan kaikki? No se on vaikeaa ehkä sanoa, Joo, nämä on just tämmöistä. Niin valitsin lempilapset. Helpot kysymykset on niin kauhean vaikeaa, kun niitä oikeasti miettii. Oi. Niin ja vielä ottaa huomioon, että tämä pitäisi varmaan olla semmoinen, mistä sä saat puhua jotain. Joo. Siis varsinkin sitten, kun tähän lisää se, että itse jotenkin elää tuolla niin 2 vuoden päässä. En kannata, mitä kaikkea tämä nyt puuhastellaan, mutta jaa. No onpa vaikea. No. Mä voin tähän väliin vaan heittää. Mulla on toi jääkäri L-rinkka, mikä on ollut kyllä hemmetin kova itsellä. Se on semmoinen oma favoritti tähän mennessä. Katso, että miten noi taskut ja slingit sun muut rupeaa tässä nyt sitten vertautuu niiden kanssa kypärähuput, mutta toistaiseksi niin kuin parhaat kokemukset tämän rinkan kanssa.
Siis sanotaan, ne trinket pouchit on kyllä kans tosi kivoja. Niin kuin tosi snadi juttu. Kaikkea kivaa tuommoista kyllä. Se on paha, niin kuin, ehkä mun pitäisi sanoa silleen, että ne jutut, mitä me tulee, sanotaanko, julkaistaan ensi vuoden aikana, on mun lempparitua. Ei se niin kuin, joo, onhan ne kaikki ihan kivoja, jotkut toisia kivempiä, mutta sanotaanko, tulevaisuuden jutut on ne kaikkein kivoja. Mahtavaa. Tämä oli erittäin hyvä tämmöinen cliffhanger. Joo, näinpä. On, kyllä. Noniin, joo, jäädään. Me lähdetään tästä himaan käpisteleen niitä teidän romppeita ja jäädään odottaa vielä, että mitä kaikkea muuta sieltä tulee. Tulevaisuus tuo tullessaan. Joo, mutta se on varmaan sitten semmoinen homma, että tässä kohtaa voi olla ihan hyvä hetki kiittää Steffan Teikäläistä. Kiitos, että me saatiin sut mukaan. Sitten me halutaan sen lisäksi kiittää sinua siellä, joka meitä kuuntelet. Kiitos, kun olit mukana jakson loppuun asti. Mä uskallan väittää, että tämän jakson opetustavoitteisiin päästiin. Ainakin meikäläinen on astetta viisaampi sen suhteen, että mitä siellä Karstulassa oikein tapahtuu ja mitä siellä tulee tapahtuu seuraavien vuosien aikana. Erikseen mä haluan vielä kiittää myös meidän upeita yhteistyökumppaneita, eli Varustelekaa ja juurikin Savottaa. Laittakaa meidät seurataan teidän podisovelluksessa, niin te pysytte up to date aina kun uutta jaksoa tulee julki. Ja jos te ette jo sitä tee, niin seuratkaa meitä myös Instagramissa @mightyfinland. Kiitos vielä kerran. Mighty Finland podcast out. Kiitti ja morjes. Hei hei.